Paitsin verkkokauppaan on ilmestynyt uutuusvapoja. Tässä on Quartzstick 20 tuumaa. Eli se on senttimetreissä 49 senttiä, 48 senttiä. Ja tää on semmonen erikoinen vapaa, että tässä tää aihio muuttuu lättänäksi tässä kahvan jälkeen. Silloin kun me uitetaan esimerkiksi tämmöistä tasuria, normaalisti kun me pomputellaan, niin se liike on tämmöistä. Ja sitten kun me käännetään vapaa aihiota, niin se liike muuttuu terävemmäksi. Eli me pystytään aika helposti tavallaan muuttamaan sitä pilkiuintia ihan pienellä kädenliikkeellä. Ja nyt jos me pomputetaan sivuuttain, kala ottaa kiinni, se lähtee kuitenkin taipuu alaspäin. Ja me saadaan kala nostettua ylös. Eli tällä saa ihan terävää nyppyä tai sitten pehmeämpää, vähän riippuu, että kumipäin vapaa pitää käjeissä. Tää vapaa on medium light, eli semmonen kevyemmän puolinen vapaa. Just pienemmille tasureille, pystypilkille. Tietenkin siimapaksuuksilla voi paljon vaikuttaa siihen, että minkälaista pilkkiä pystyy uittaa. Jos laitetaan oikein paksut siimat, niin pienemmät pilkit ei tähän uija ja ohuimmalla ne taas ui paremmin. Tää kahva on tässä tämmönen pikakahva. Eli kela viiään tonne ja sitten painetaan tuo toinen tuohon. Se kyllä pysyy paikallaan siellä. Siihen ei tarvi mitään liimojakaan laittaa. Ja jos tietenkin koskaan ei jos tää kelaa irti ottaa, niin siihen voi liimat laittaa tuohon. Sehän nyt ei mitään haittaa, varmasti pysyy paikallaan siellä. Ja täällä on kahvan juuressa on paikka tuolle koukulle. Siihen saa pilkin nätisti. Ja tämmönen vapa löytyy nyt ainakin paitsi verkkokaupasta. Tulee varmaan jälleen myyjillekin, mä en noista jutuista en tiedä. Mutta jos oot kiinnostunut tämmöstä vavasta, mä laitan linkin tuohon video alle. Ja testataan talvella, miten se pelaa, miten se toimii. Ja mä luulen, että tulee paljon uitettua pienempää tasuria ja sitten pystypilkkiä värikokun kanssa. Se on semmonen hyvä peruskombinaatio. Palataan asiaan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi moi.